$40 investoinnille $140 profittia. Mitä täällä oikein tapahtuu? Tervetuloa seuraamaan mun matkaa, missä mä pyrin kasvattamaan $50 alkusijoitusta aina $100,000 saakka. Treidaamalla meemejä. Saatat varmaan ajatella, että ei tässä ole mitään järkeä. Täytyy sanoa, että ei kyllä olekaan. Koska ensimmäinen koini, mitä mä ostin, oli Jucoin nimeltään. Minkä takia mä päädyin tähän koiniin? Valtaosa alfasta, mitä mä löydän, tulee yleensä Twitteristä tai Telegramista. Mä törmäsin tähän koiniin Twitterin puolella. Siellä mun huomio kiinnittyi ensinnäkin tämän projektin ympärille kasvaneeseen yhteisöön. Tämän yhteisön jäsenet oli alusta alkaen tosi aktiivisia ja teki jatkuvasti uusia meemejä tämän projektin ympärillä. Se on yleensä hyvä signaali siitä, että meemillä on elinvoimaa. Pian mun ensimmäisen oston jälkeen myös isommat influencerit alkoi noteraamaan tämän projektin. Pian tämän jälkeen Jucoinin hinta alkoi raketoimaan. Mun ensimmäinen osto oli noin $30,000 market capin kohdalla. Hinnan noustessa $100,000 mä myin puolet mun sijoituksesta. Mä olin nyt jo voitolla, joten loppusijoituksemme voi jättää kasvamaan.